Ylioppilaskunta on olemassa sen jäseniä varten. Musta Hyys on parasta se, että sen tekee opiskelijat opiskelijoille. Ylioppilaskunta näkyy opiskelijan arjessa koko ajan. Hyyn oma paikallislehti, Ylioppilaslehti, kolahtaa säännöllisesti jokaisen yliopisto-opiskelijan postiluukusta. Lounastreffit voit kirjata ylioppilaskalenteriin, joka myös tarjotaan kaikille opiskelijoille. Ja lounas sovitaan totta kai Unicafeeseen, opiskelijoiden omaan ravintolaan. Hyy omistaa myös asuntoja, joita opiskelija-asuntosäätiö HS vuokraa. Noin puolet jäsenmaksustasi menee ylioppilaiden terveydenhoitosäätiölle. YTHS:n tehtävänä on pitää niin opiskelijan pää kuin kroppakin kunnossa. Jos saat perhelisäystä, voit käydä viemässä lapsesi tentin tai luonnonajaksi Hyyn lapsiparkkiin. Hyy siis huolehtii lukemattomin eri keinoin siitä, että opiskelija voi hyvin. You can get your student card Lura from the central office of Hyy. With the card you can get student discounts in Unicafe restaurants, trains and theaters. Counseling is also offered. Hyy experts offer you support, for example, if an exam has been graded incorrectly or there are financial problems to confront. That is to say, a student is not left alone. I've been an active member of ESN committee and really appreciate the fact that services and counseling are also available in English. Mulle on tosi tärkeää, että opiskelijan ääni kuuluu yhteiskunnassa. Onneksi Hyyn edunvalvonta hoitaa sen homman. Ylioppilaskunnassa työskentelee asiantuntijoita ja hallitus, jotka tekee yhdessä hommia sun puolesta. Edunvalvontaa tehdään koulutuspolitiikassa, sosiaalipolitiikassa ja järjestö- ja kulttuuriasioissa. Iso osa työstä tehdään yhdessä Suomen ylioppilaskuntien liiton ja muiden ylioppilaskuntien kanssa. Meitä opiskelijoita on aika paljon ja siksi meidän mielipiteillä on merkitystä. Erilaiset kannanotot ja lausunnot on ylioppilaskunnan arkipäivää, mutta sen lisäksi tarvitaan toimintaa, kampanjoita ja tempauksia. Näin me pyritään nostamaan esille opiskelijan asemaa yhteiskunnassa ja vaikuttamaan päättäjiin niin kaupungin kuin valtakunnankin tasolla. Opiskelijoiden kampanjat on usein menestyksekkäitä ja onnistuneita. Ylioppilaskunnan edustajat ovat tiiviissä yhteistyössä myös yliopiston päättäjien kanssa. Hallinnon opiskelija-edustajat eli hallopedit turvaavat opiskelijoiden äänen kuuluvuuden yliopistolla. Tiedekuntatasolla vaikutetaan opetuksen laadun parantamiseen sekä opintopolkujen sujuvuuteen. Opiskelijoina te voitte siis lähteä mukaan kehittämään opintopalveluita ja opiskelumahdollisuuksia. Mutta mistä noihin palveluihin ja edunvalvontaan tarvittavat resurssit on oikein tulleet? Mun mielestä Hyyssä on parasta just 150 vuoden tarina. Alussa oli suo, rakennuslaina ja ylioppilas. Vuonna 1868 keisari Aleksanteri II antoi asetuksen, jolla virallistettiin ylioppilaiden yleiset kokoukset. Sitä pidetään Suomen ylioppilaskunnan, eli nykyisen Hyyn, syntyhetkenä. Mutta jo 10 vuotta aiemmin opiskelijat oli alkaneet suunnitella oman talon rakentamista. Lopulta talolle saatiin paikka aivan kaupungin laidalla sijaitsevalta suolta. Eli tästä. Kunnon ihmiset asui silloin kaukana tuolla, joten ylioppilaat uskalsi päästä tänne remuamaan. Mutta vajaassa 150 vuodessa Helsingin keskusta onkin siirtynyt tänne, suoraan opiskelijoiden syliin. Tälle tontille on ollut hyvä rakentaa liikekiinteistöjä, joiden vuokratuloilla rahoitetaan yli 2/3 Hyyn toiminnasta. Kiinteistöjen ympärille on muodostunut kokonainen ylioppilaskunnan omistava konserni, Hyy-yhtymä, jossa opiskelijat käyttävät ylintä päätösvaltaa asiantuntijoiden avustamina. Mutta tärkeintä täällä on tietenkin ne ylioppilastalot. Vanha ylioppilastalo valmistui vuonna 1870, uusi ylioppilastalo sen viereen vuonna 1910 ja kolmas ylioppilastalo Domus Gaudium Leppäsuolle vuonna 2008. Ne on tarjonneet lukemattomille ylioppilassukupolville tilan harrastaa, juhlia, politikoida, rakastua ja kasvaa aktiivisiksi kansalaisiksi. Opiskelu on ihmisen parasta aikaa. Musta on mahtavaa, että Hyy tarjoaa järjestöilleen ja jäsenyilleen keskeltä Helsinkiä tiloja, joissa elää, kokea ja tavata uusia ihmisiä. Ylioppilastalojen nurkissa on jo yli 100 vuoden ajan eletty Suomen monipuolisinta opiskelijaelämää.
Vapaa-ajan tiedekunta kokoontuu joka päivä, maanantaista sunnuntaihin. Kaikkea ei topi luentosaleissa, vaan tärkeää on myös notkua kavereiden kanssa illanvietoissa ja jutella maailman menosta. Ylioppilaskunnan piirissä toimii noin 250 erilaista järjestöä, osa kunnista aine- ja tiedekuntajärjestöihin sekä harrastejärjestöihin. Halusit sitten pelata pöytälätkää, olla mukana murhamysteereissä, etsiä itsellesi kemistimiehen tai heittää läppää varsinaissuomalaisen kanssa. Löytyy sinulle oma järjestö. Hyyn ansiosta opiskelijat löytävät toisensa. Järjestöjen lisäksi tietysti myös Hyy itse järjestää paljon ohjelmaa jäsenilleen. Mantan lakitus ja Ullanlinnanmäen piknik vappuna, laskiaistiistain riehä kaivopuistossa ja itsenäisyyspäivän soihtukulkue ovat esimerkkejä ylioppilaiden alulle panemista perinteistä, joista on tullut kymmenien tuhansien helsinkiläisten yhteisiä kansanjuhlia, ne jotka Hyy ja muut ylioppilaskunnat edelleen järjestävät. Jokaisella Hyyn jäsenellä on myös mahdollisuus vaikuttaa siihen, mitä ylioppilaskunta tekee. Mun mielestä parassa Hyyssä onkin sen tarjoamat mahdollisuudet vaikuttaa yliopistoon ja yhteiskuntaan. Itse on ylioppilaskuntatoiminnassa oppinut paljon ihmisten kohtaamisesta, neuvottelutaidoista, sellaisia taitoja, joita yliopiston luennolla ei opi. Hyyn ylintä päätösvaltaa käyttää 60-henkinen edustajisto. Edustajiston päätettävissä on muun muassa ylioppilaskunnan talous, hallituksen kokoonpano ja ylioppilaslehden päätoimittaja. Edustajistovaalit järjestetään joka toinen vuosi ja asettumalla ehdolle tai ihan vain äänestämällä edustajistovaaleissa vaikutat siihen, millainen ylioppilaskunta ympärilläsi on ja mihin se pyrkii vaikuttamaan. Ylioppilaskuntatoimintaan pääsee helposti mukaan myös valiokuntien kautta. Valiokunnat tukevat ylioppilaskunnan hallituksen toimintaa ja antavat mahdollisuuden vaikuttaa sinua kiinnostaviin aiheisiin. Valiokunnat on myös loistava paikka tutustua samanmielisiin ihmisiin, ihan niin kuin ne Hyyssä toimivat 250 järjestöäkin, jotka luovat monipuolista toimintaa edunvalvonnasta juhliin. Itse en ole koskaan katunut sitä, että lähdin mukaan järjestötoimintaan.